Kahdeksannen luokan oppikirjan 5. luku. Ääriliikkeet Euroopassa. Väliotsikko. Kommunismi. Ensimmäinen maailmansota järkytti Euroopan maiden perusrakenteita. Rintamalla sotilaat kokivat modernin tuhoamissodan kauhut ja raaistuivat. He myös menettivät uskonsa perinteisiin poliitikkoihin, koska tunsivat valtionsa pettäneen heidät järjettömän sodan aloittamisella. Samalla he kuitenkin oppivat armeijassa yhteistyön voiman. Vastoin ennakko-odotuksia, työläiset kaikissa maissa olivat lähteneet rintamalle taistelemaan. Heitä oli toisaalta elehdyttänyt isänmaallinen innostus, toisaalta he olivat ajatelleet saavansa sodan jälkeen poliittisia oikeuksia ja vapautta palkkioksi taistelustaan. Kuitenkin kävi ilmi, että vallanpitäjät eivät olleet valmiita uudistuksiin. Lisäksi sodan jälkeen sekä voittajien että häviäjien valtiontalous oli rapakunnossa. Poliittisiin tai taloudellisiin uudistuksiin ei ollut varaa. Kommunistien oli tässä tilanteessa helppo käyttää Neuvosto-Venäjää esimerkkinä siitä, että vain vallankumouksella saatiin aikaan muutos. Koska Venäjän kommunistinen puolue oli kyennyt tähän, nousi se kaikkien maailman kommunistipuolueiden esikuvaksi ja johtajaksi. Eri maiden kommunistiset puolueet ryhtyivät valmistelemaan vallankumousta saamiensa ohjeiden mukaan. Myöhemmässä vaiheessa Neuvostoliitto tuki puolueita paitsi kouluttamalla, myös rahoittamalla ja aseistamalla niitä. Tavoitteena oli vallankumous kaikissa maissa ja niiden liittyminen lopulta suureksi yhdeksi valtioksi. Heti sodan jälkeen vallankumousyrityksiä nähtiin muun muassa Saksassa ja Unkarissa, mutta ne kukistettiin asevoimin. Kuitenkin kaikissa maissa porvaristo ja maltillinen vasemmisto pelkäsivät kommunistien pyrkimyksiä. Väliotsikko: Italian fasismi. Italia oli liittynyt sotaan vasta vuonna 1915. Se oli alun perin ollut Saksan liittolainen, mutta saatuaan ympärysvalloilta lupauksia aluelaajennuksista se vaihtoi puolta. Sodan jälkeen maan poliittinen järjestelmä oli kaaoksessa. Työväestö oli vihainen jouduttuaan rintamalle kärsimään ja porvaristo pelkäsi Venäjän vallankumouksen tapahtumien toistumista Italiassa. Puolueet eivät kyenneet yhteistyöhön ja hallitukset seurasivat toisiaan. Sekasorron keskellä erilaiset puolisotilaalliset ryhmät saivat kannatusta, koska niiden nähtiin tarjoavan järjestystä. Ryhmistä suurimmaksi kohosivat fasistit. He korostivat suoraa toimintaa ja yhteistyön voimaa. Ryhmän johtoon noussut Benito Mussolini organisoi vuonna 1922 niin sanotun Rooman marssin, jossa fasistit ilmoittivat saapuvansa Roomaan ja lopettavansa jälleen yhden hallituskriisin vaikka väkivalloin. Poliittiset päättäjät pelästyivät väkivallan uhkaa ja Mussolinista tehtiin pääministeri. Valtaan päästyään fasistit nujersivat poliittiset vastustajansa ja Mussolinista tuli Italian diktaattori vuonna 1925 ja vuonna 1928 muut puolueet kiellettiin. Hänestä käytettiin nimitystä Il Duce eli johtaja. Fasistien kannatusta selittää osittain pelko. Kommunistien vallankumousta pelättiin tosissaan ja fasisteja pidettiin pienempänä pahana. Kuitenkin fasisteja myös pelättiin, koska he olivat valmiita käyttämään väkivaltaa vastustajia kohtaan. Kuitenkin fasisteja myös kannatettiin heidän voimansa ja suoran toimintansa vuoksi. Lisäksi Mussolini oli taitava käyttämään propagandaa ja niinpä ryhdyttiin esimerkiksi puhumaan hänestä miehenä, joka sai Italian junatkin kulkemaan aikataulussa. Väliotsikko. Kansalliset ääriliikkeet. Erilaisia oikeistolaisia ääriliikkeitä nähtiin kaikissa Euroopan maissa. Demokratia oli uusi järjestelmä, eikä iloinen 1920-luku näkynyt kaikissa uusissa valtioissa. Talouden ongelmat ja poliittisen järjestelmän hitaus sai monet haikailemaan vanhojen hyvien aikojen perään. Yksi toisensa jälkeen uudet eurooppalaiset valtiot luopuivat demokratiasta ja siirtyivät joko suoraan yksipuoluejärjestelmään tai ainakin yhden vahvan johtajan alaisuuteen. Poikkeuksen muodosti Suomi, tosin täälläkin nähtiin radikaalia liikehdintää.
Euroopan kansalliset ääriliikkeet eivät muodostaneet yhteistä poliittista aatetta. Niille oli kuitenkin tyypillistä oman valtion ja kulttuurin paremmuuden korostaminen nationalismin hengessä. Samoin kommunismin ja sosialismin vastaisuus. Tämän vuoksi liikkeitä kutsutaan usein äärioikeistolaisiksi. Jako meihin ja heihin oli yleensä selkeä. Vaikka liikkeet olivatkin valmiita suoraan toimintaan ja jopa väkivaltaan, yleensä ne pääsivät valtaan vaaleilla. Vallan saatuaan ne pikkuhiljaa tukahduttivat muut puolueet ja poliittiset vastustajat. Silti vain Saksan ja Italian lisäksi Frankon johtamaa Espanjaa voidaan pitää varsinaisena diktatuureina. Muissa maissa valtion harjoittama väkivalta jäi yleensä uhkan tasolle. Jopa Ranskan, Iso-Britannian ja Yhdysvaltain kaltaisissa vanhoissa valtioissa nähtiin äärioikeistolaista liikehdintää, etenkin suuren laman aikana. Kuitenkin näiden valtioiden järjestelmä kesti ja monipuoluejärjestelmä säilyi. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Kuvassa Neuvostoliitossa perustetun Kominternin johtohenkilöitä vuonna 1935. Komintern oli järjestö, johon kaikki maailman kommunistipuolueet kuuluivat ja jonka kautta Neuvostoliitto niiden toimintaa ohjasi. Kuvassa eturivissä vasemmalta Georgi Dimitrov, Bulgaria, Palmiro Togliatti, Italia ja Wilhelm Florin, Saksa. Takarivissä Otto Ville Kuusinen, Suomi, Dmitri Manuilski, Ukraina kautta Neuvostoliitto, Clement Gottwald, Tšekkoslovakia ja Wilhelm Pieck, Saksa. Kuvan lähde, Wikipedia. Kuva 2. Kuvassa Benito Mussolini, joka johti Italiaa vuosina 1922-43. Kuvassa näkyy hyvin fasistien käyttämä symboliikka. Mustat uniformumaiset vaatteet ja Mussolinin mahtipontinen asento puhetta pitäessään. Kuvan lähde, Kongressin kirjaston kokoelmat. Kuva 3. Kuvassa Italian fasistipuolueen tunnus. PNF-lyhenne tulee sanoista Partito Nazionale Fascista, eli kansallinen fasistipuolue, ja vitsakimppu on omaksuttu antiikin Rooman liktoreilta. Kuvan lähde, Wikipedia. Kuva 4. Myös Virossa demokratia kukistui vuonna 1934. Vallan kaappasi kuvassa näkyvä virolainen poliitikko Konstantin Päts yhdessä armeijan kanssa. Perusteluksi vallankaappaukselle Päts ilmoitti uhan fasistisen Vapsid-järjestön valtaan noususta. Tätä niin sanottua vaikenemisen aikaa kesti Virossa vuoteen 1940, jolloin Neuvostoliitto miehitti maan. Kuvan lähde, Wikipedia. Luku 5 päättyy.